Hei, mä oon Pirjahalli tältä Remaxista, tervehdys. Me olemme nyt Laajasalossa, Yliskylässä saaressa. Täällä Laajasalossa viihdytään, kun tänne kerran muuttaa, täältä ei halua muuttaa pois. Ja varsinkin täällä Yliskylän alueella palvelut pelaavat. Täällä on kauppakeskus, kirjasto, kirkko, terveyskeskus ja liikenne toimii. Ja meri on tossa ihan vieressä. Täällä voi uida avannossa koko talven ja tässä talossa voi uida koko vuoden omassa uima-altaassa. Meillä on tässä iso perheasunto myynnissä. Ja tätä avaruutta ja valoisuutta tuo nämä mahtavat näköalat täältä 7. kerroksesta. Tässä on perhe viihtynyt reilut vajaa 20 vuotta. Ja taloyhtiö on myös hyvässä kunnossa. Ei ole isoja remontteja, ei ole tulossa moneen vuoteen. Julkisivu on, katto on, ikkunat on, hissi on kunnossa. Ja perinteinen putkiremontti on justiin saatu päätökseen. Hei, tule ihastumaan tähän ja tule hankkimaan ja ostamaan tästä perheellesi uusi koti. Näkemisiin. Täällä on mukavat fasiliteetit tulevalle asukkaalle. Meri, metsä ja luonto on tuossa ihan vieressä. Ja täällä voit uida läpi vuoden täällä, joko täällä taloyhtiön omalla uima-altaalla tai sitten meressä. No meressä tietenkin kesällä, mutta myöskin talvella siellä on avannot avantouimareille avattuna. Hei, tule ostamaan tästä itsellesi muuttovalmis koti. Näkemisiin!